Siiri ja mä täytän tänä vuonna 19. Mikä sä sinut niinku innostun pianosoitosta? Mä olin ehkä 5, kun mä sanoin, että mä haluaisin soittaa pianoa. Mä en tiedä, mistä se johtuu, mutta sen jälkeen mä oon vaan soittanut ja soittanut. Joo. Mikä on musiikkiopistossa ollut kivointa? No, täällä on saanut ehkä edetä silleen niin kuin omassa tahdissa. Et ei ollut mitään sellaista painetta, että on ollut tosi rento opiskella ja mukava.